viininpunainen symboloi mulle sellaista ystävällisyyttä ja yhteisöllisyyttä. Sitä, että kaikki on tervetulleita just sellaisena kuin on. Herrasmieskin alkaa ohimolta harmaantua pikkuhiljaa. Se on tyylikästä, kun se ansaitaan tyylikkäällä elämällä. Se tulee tuolta ensimmäisen lapsen mukana. Totta kai se on mun väri, koska mulle tulee sit siitä aina mummo mieleen. That color is for me sense of security and love.